Moikka moikka, hei, tervetuloa Easy Finnish-kanavalle. Mun nimi on Jarno ja tänään mä kerron teille vähän sanoja kahvinkeittimestä. Mitä kahvinkeitin sisältää? Ja sitten mennään saunaan. Eli mitä sanastoa on saunassa? Okei, ei mitään. Nauti ja opi. Okei. Moikka. Kahvia kahvia. Tämä on kahvinkeitin. Kahvinkeitin. Tämä on vesisäiliö. Vesisäiliössä on vettä. Tämä on kahvipannu. Filtteri. Tämä on kansi, suodatin pussi, siellä on kahvinpuruja, vesisäiliön kansi, noin. Mikä tämä on? Tämä on kahvinkeitin. Sitten pistetään päälle. Painetaan nappia. Virtakytkin. Virtakytkin päälle. Noni. Noni. Tässä on halkoja. Mä oon saunassa. Tuolla palaa puut. Tuo on kiuas ja siinä on kiuaskivet. Joo, tässä on sytyti. Sytkäri. Tuolla on kiulu. Tässä on lauteet. Tässä on kauha. Tää on puunkantoteline. Puunkantoteline. Tossa on tommonen teline puille. Haloille. Siellä on muutama halko. Tosta sitten otetaan halko ja laitetaan tänne telineeseen. No. Tolla lailla. Hyvä. Laitetaan luukku kiinni. Tää laitetaan sinne yksi halko. Yksi halko. Ups. Noin.